Запоминайте пример ответа к ЮКИ-тесту по финскому языку с устойчивыми выражениями, которые вам точно пригодятся на экзамене. Joulu on paras juhla. Olen aivan samaa mieltä tämän väitteen kanssa. Joulu ja uuden vuoden juhla ovat minun lempijuhlia. Minun mielestäni ne ovat parhaita juhlia monista eri syistä. Ensinnäkin pidän tosi paljon siitä, että koko maa juhlii samaan aikaan. Kaikki ostavat lahjoja, koristavat koteja ja odottavat ihmettä. Toiseksi joulu ja uuden vuoden juhla ovat tosi kauniita juhlia. Koteja koristellaan kynttilöillä, jouluvaloilla ja joulukuusella. Ulkona on usein lunta ja tunnelma on taianomainen. Kolmanneksi se on aikaa levätä, olla perheen kanssa ja unohtaa arjen kiireet. Ja lopuksi joulu ja uuden vuoden juhla ovat rauhan, odotuksen ja toivon juhlia. Me kaikki toivomme, että kaikki unelmamme toteutuvat tulevana vuonna. Uusi vuosi on aina uusi mahdollisuus. Joulu ja uuden vuoden juhla ovat taianomaisia juhlia, siksi pidän niistä ja luulen, että ne ovat parhaita juhlia.